on ratkaisu. Se on ratkaisu moniin kaupunkiliikenteen ongelmiin. Se ei ole vaan joku kulkutapa, jota nyt pitää vähän edistää, vaan se on oikeasti ratkaisu. Siinä on paljon terveydellisiä hyötyjä. On todettu, että 30-60-vuotiailla, siis lähes 40% saattaa sairastumisriski moniin syöpätyyppeihin, diabetes 2, tukiliikuntaelinsairauksiin, sydänverisuonisairauksiin, jopa aivohalvauteen vähentyä. Samaten kuolleisuusriski 30-60-vuotiailla pienenee 40%. Se tuottaa kaupungille. Se on ainut kulkutapa kävelyn ohella, joka tuottaa. Muut vaan vie rahaa, mutta pyöräily tuottaa. Työpoissaolot vähenee 20%. Työssä jaksaminen paranee, työteho paranee jopa 20%. On erilaisia kansainvälisiä tutkimuksia. Eli se tuottaa rahaa yhteiskunnalle. On jopa laskettu, että jos satsataan esimerkiksi Helsingissä, jos satsataan euro laadukkaaseen pyöräilyinfraan, niin 8 euroa tulee takaisin. Odensen kaupunki Tanskassa oli tämmöinen laboratorio vuosituhannen vaihteessa 4 vuoden ajan. Siellä valtio maksoi puolet ja kaupunki puolet, eli yhteensä 20 miljoonaa Tanskan kruunua laitettiin 4 vuoden aikana pyöräilyn edistämiseen. Ja he teki tosi tarkat laskelmat ja huomasivat, että 33 miljoonaa euroa tuli takaisin, eli 13 miljoonaa euroa voittoa 4 vuoden aikana. Mitä etuja pyöräilyllä on kestävyysnäkökulmasta liikkumismuotona? Eurooppalaisissa kaupungeissa on EU:n kaupunkiliikenteen vihreän kirjan mukaan 3 isoa ongelmaa. On ympäristöongelmat eli melu ja saasteet, turvallisuusongelma ja sitten aikaongelma eli ruuhkat. Ja pyöräily on ratkaisu näihin kaikkiin. Ei ole melua, ei saasteita, ei ole ruuhkia ja myös turvallisuus paranee huomattavan paljon. Esimerkiksi Houtenin kaupunki Hollannissa, joka on siis tämmöinen pyöräilyn paratiisi, pellolle rakennettu kaupunki 70-luvulla. Pyöräilyn ehdoilla niin, että autoilijat väistää pyöräilijää joka paikassa, missä ne kohtaa, niin siellä pyöräilyonnettomuuksia on erittäin vähän. Siellä ei ole niin kuin tapahtunut koskaan yhtäkään niin kuin ihmishengen menetystä. Silti autolla pääset joka paikkaan, mutta ihmiset pyöräilevät, koska se on niin paljon helpompaa kuin autoilu. Entä millaisia keinoja kaupungeilla on edistää pyöräilyä? Jos sanoo 3 tärkeintä, niin infra. Eli nyt kun ajatellaan pyöräilyä maailmalla, niin Hollanti ja Tanska on niin valovuosia muita edellä. Ja muut tulee kaukana perässä. Suomi on jo seuraavassa ryhmässä. Niin Hollannissa erityisesti se, miksi ihmiset pyöräilee, niin se on siis erittäin päämäärätietoisen politiikan tulosta. Siellä 70-luvulla valtio totesi, että he maksaa 80% kaikista pyöräteistä, mitä tehdään keskustaan, 50% kaikista, mitä tehdään kaupunkien välillä, eli maaseudulle. Ja silloin rupesi tulemaan pyöräteitä aika lyhyen ajan sisällä 17 000 kilometriä Hollantiin. Eli silloin sitä on ruvettu siellä vasta edistämään kunnolla, ja siihen se perustuu, että siellä pyöräillään niin paljon. Eli siellä on liikennejärjestelmä sellainen, että yleensä joka kaupungissa on keskustan ympärillä kehätie. Se voi olla kilometri halka sieltään. Keskustan läpimenoliikenne on kielletty. Siellä hälytysajoneuvolla ja joukkoliikenteellä pyörällä kävellen pääsee, mutta henkilöautojen täytyy mennä kehätietä keskustan tavallaan niin kuin ohi. Ja keskusta on jaettu sektoreihin ja sektorin rajan yli ei pääse muuta kuin pyörällä kävellen, hälytysajoneuvolla niin edelleen. Ja nyt aina kun autolla vaihdat paikkaa, niin sun täytyy mennä takaisin kehätielle ja kiertää sitä ympäri sille puolelle kaupunkeen, mihinkä meitä sieltä taas pysäköintilaitokseen. Tai asuinalueelta, niin se autoilu on tehty sillä, että sun täytyy vähän kiertää. Se on erittäin helpoksi tehty se autoilu. Sä tiedät, se imee se väylä sun auton. Ja sitten kun sä meet sinne keskustaan, niin se imee sut pysäköintilaitokseen. Eli se on älyttömän helppo autoilu myöskin. Mutta sama matka saattaa olla autolla esimerkiksi Houtenissa. Siis pyörällä saattaa olla 0,5 kilometriä, autolla on 5 kilometriä. Se on ohjattu, että ihmistä valitsee pyörä. Se on yksi, mitä Suomessa tarvittaisiin lisää, että tehtäisiin kunnolla niin kuin iso suunnitelma, iso palapelin kokonaiskuva, kuinka tämä kaupunki kehittyy ja kuinka se rakennetaan. Sitten lähdetään toteuttamaan. Toinen on sitten se pyöräinfran laatu. Meillä on vähän liikaa pyöräilyväyliä. Että jos ajattelee vaikka sitä Houtenin kaupunkia, jossa on 50 000 asukasta, niin siellä on 20 kilometriä pyöräteitä. Ei yhtään enempää. 20 kilometriä vain autolle tarkoitettua väylää. Kaikki muu on sekaliikennekatua.
Eli meillä on tosi paljon pyöräväyliä, mutta meidän laatutaso on hyvin paljon heikompi kuin Hollannissa. Eli nyt meidän pitäisi niinku siihen laatuun satsata tosi paljon. Ja sitten se, että pysäköinti on yksi tärkeä juttu. Se on yksi kestävän liikkumisen peruspilareita, että miten pysäköinti on järjestetty. Miten se on järjestetty asuinalueelle, että onko sun helpoksi tullut kotiovesta ottaa pyörä vai auto tai joukkoliikenne. Se on iso kysymys myöskin. Ja sitten toki markkinointi on yksi, mutta siinä väitöskirjassakin mulla oli 10 kaupunkia, missä oli kaikissa markkinoitu pyöräilyä monta vuosikymmentä. Niin edelleen siellä oli alle 15% kulkutapaosuudella kaupunkeja, vaikka se oli markkinointi tehty vaikka kuinka kauan. Mutta se johtuu ihan siitä, että infra oli niin paljon huonompi, että tavallaan sitä markkinoinnista ei ole hyötyä ennen kuin tuote on kunnossa. Miten sitten Suomessa pyöräillään ja miten se poikkeaa muista maista? Suomi on pyöräilyn ihan kärkimaita. Se on todettu, että se on Euroopan kolmanneksi paras maa Hollannin ja Tanskan jälkeen. Se, mikä Suomessa on hyvää, niin kaupungit on aika samantyyppistä. Missä tahansa kaupungin Suomessa pääset kuitenkin pyöräilemään, koska meillä on tehty pyöräväyliä. Se filosofia on vaan se, että jos joku jalankulkija haluaa kävellä, niin pistetäänpä jalkakäytävälle merkki, että tässä saa pyöräillä. Se ei ollut se filosofia, että joku jättäisi aidosti auton kotiin ja ottaisi polkupyörät. Sitä ei ole sillä liikennemuotona suunniteltu, vaan se on vähän niin kuin kävelyä renkaiden päällä. Eli se on se meidän iso heikkous. Jalankulkijat tulee sinne 5 km/h, 4 km/h, yhtäkkiä suhahtaa pyörä 20 km/h ja autoilija huomaa sitä millään. Ei ole läheskään niin mukavaa verrattuna Hollantiin. Kyllä Suomessa on hyviä väyliä, Suomessa on ihan hyvä pyörällä pääsee, mutta se laatutaso pyöräväylissä, niin se on tosi paljon huonompi. Pystytkö nostamaan esille joitakin hyviä kansainvälisiä esimerkkejä pyöräilyn edistämisestä? No, jos otetaan 100 maailman parasta pyöräilykaupunkia, niin siihen joukkoon ei pääse yksikään kaupunki vielä Hollannin ja Tanskan ulkopuolelta, että ne on niin paljon parempia kuin muut. Jos otetaan nyt huippuesimerkkejä, niin tietysti nämä pääväylät. Ne on 4 metriä leveitä, siinä on keskiviiva ja jalkakäytävä on erikseen. Eli ne on tavallaan niin kuin sellaisia tietynlaisia katuja. Niin se on älyttömän hieno pyöräillä. Yksi iso juttu on, kun tullaan liikennekaduille, missä on autoja, niin Hollannissa Tanskassa on käytännössä aina yksisuuntainen pyöräliikenne molemmin puolin katua. Täällä mennään tohon suuntaan ja täällä tähän suuntaan. Ja se helpottaa risteysten liittymien suunnittelua, koska pyöräily menee samaan suuntaan kuin muu liikennevirta. Niin se on tavallaan liittymissäkin pyöräilijä, ja sitten niin kuin se menee sitä, se seuraa tavallaan sitä autovirtaa, se ajaa niin kuin auto siellä. Jos on niin kuin autokatu ja sitten on kaksisuuntainen pyörätie, niin se on vähän kuin kaksi katua rinnakkain. Liittymäjärjestelmät on vähän hankalampia. Ja sitten yksi iso juttu on hidaskadut. Hidaskadut on määrällisesti ylivoimaisesti tärkein pyöräilyväylä. On autoilun pääväylät, pyöräilyn pääväylät ja sitten kaikki muu on hidaskatua. Siellä on kaupungeissa periaatteita, että 75 metriä saa olla suoraa. Sitten pitää olla sivuttaissiirtymä tai jotain muuta. Sellaista autoilun nopeudet ei pääse koviksi. Siellä pystyy lapsetkin turvallisesti pyöräilemään. Tavallaan niin kuin aina niitä hidaskatuja pitkin tullaan jonkun pyöräilyn pääväylän tai autoilun kokoajaväylän pääväylän varten ja siitä lähdetään sitten menemään kaupunkiin. Että siellä ei ole tavallaan sellaisia niin kuin autollekaan semmoisia montaa vaihtoehtoja, että menet täältä A-sta B-hen, että 7 vaihtoehtoja, missä valot vaihtuu, vaan se on hyvin niin kuin tarkasti suunniteltua. Hidaskadut on iso osa sitä järjestelmää sekä keskustassa että asuinalueilla. Ja meillä varsin keskustoissa pitäisi tehdä paljon enemmän hidaskatuja ja miettiä se liikenneverkko keskustassa niin, että missä autolla on nyt tavallaan ne väylät, mihin autoja ohjataan ja muu hidaskaduiksi sama asuinalueella. Että se on yksi iso juttu. Ja sitten on erilaisia hyviä innovaatioita pyöräpysäköinnin edistämiseksi myöskin. Esimerkiksi näitä tällaisia liityntäpysäköintiä, missä raitiovaunu tai bussi lipulla toimii, semmoinen suljettu lasikoppi esimerkiksi Strasbourgissa, on tämmöisiä veloparkkeja, mihin sopii 20-120 pyörää riippuen millä, kuinka vilkkaalla pysäkillä ne on. Matkakortilla pääset sinne sisään, saat pyörän aika turvallisesti parkkiin ja sitten sen sieltä pois ja se sisältyy siihen matkakortin hintaan. Mitkä ovat keskeiset pyöräilyn yleistymistä liikkumismuotona hidastavat tekijät Suomessa? Kaikki kaatuu tai nousee johtajuuden mukana. Onko poliitikot, päätöksentekijät sen kannalla, että pyöräilyyn satsataan? Eli sieltä se kaikki lähtee tosi hyvästä kaupungin liikennepolitiikasta.
Ja kyllä sanoja on paperilla paljon kaupunkien strategioissa muuten, mutta kun päätöksiä tehdään, niin siinä ne arvot sitten kunnolla tulee käytäntöön. Ja aika paljon on kyllä vielä niin, että satsataan paljon autoilun niin kuin isoihin ratkaisuihin, mutta ei pyöräilyyn. Ja se on toinen sitten, että meidän enemmän pitäisi katsoa kokonaiskuvaa. Pyöräilyä ei pysty edistämään huipputasolla, jos ei voi niin kuin koko liikennejärjestelmä ottaa huomioon. Niitä esimerkkejä on maailmalla, että on vain edistetty pyöräilyä. Se on sellaista kompromissin kompromissia. Välillä otetaan pyöräilylle tila jalankululta, välillä autoilulta. Se on sellaista sekamelskaa, että siitä ei niin kuin tule mitään. Eli mennään katsomaan Hollannista ja Tanskasta mallia. Mistään muualta ei kannata mallia edes hakea, kun infrasta puhutaan. Eli tämän pitää lähteä ihan kaupungin kehitystasolta. Tämä ei ole vain joku irrallinen juttu, vaan ihan siltä tasolta pitäisi lähteä liikkeelle. Miten halutaan, että kaupunki kehittyy ja sitten suunnitella tavallaan se verisuonisto, eli liikenne, logistiikka, kaikki sitten sen, siinä tavallaan yhteistyössä koko ison kaupungin kehityskuvan kanssa. Millaisia uusia jakamistalouden palveluita voisi syntyä pyöräilyn ympärillä? Nämä kaupunkipyörät on yksi, mitä on jo paljon maailmalla ja Suomessa on Helsingissä menestystarina tänä vuonna Turussa. On nyt vuonna 2018 otettu käyttöön ja ne tulee varmasti yleistymään Suomessakin. Niihin on haettu myös erilaisia malleja. On asemattomia kaupunkipyöriä, mikä on paljon edullisempi toteuttaa, kun ei tarvitse asemia toteuttaa. Voi pyörä jättää mihin tahansa. Siinä voi olla vähän ongelmia, että jos se on, sitä ei saa lukittua mihinkään niin kuin muuhun, että se lukkiutuu vaan itsessään, niin niitä on jossain kaupungista taas heitetty sitten jokeen. Mutta siinäkin on vähän se, että jos on hienoja pyöriä, niin yleensä mitä hienompaa, niin sen vähemmän tehdään vandalismia. Se on edullisempi järjestää ja se on aika näppärä. Mobiilisti vaan katot, missä on lähin pyörää, käyt hakemassa ja jätät mihin haluat. Mutta nuo asemalliset on tietysti sillä lailla käteviä, että ne taas saa paremmin liitettyä koko kaupungin liikennejärjestelmään. Että se on siis osa julkista liikennettä, niin saa paremmin tavallaan ne asemat sitten niin kuin mietittyä osana joukkoliikennejärjestelmää.